Tervehdys! Tässä esityksessä käyn läpi lyhyesti ja tiiviisti sen, mistä niin sanotussa talvisodan ihmeessä oli oikein kyse ja mikä sen oli oikein mahdollistanut. Johtuen siitä, että tämä on tiukkaan pureskeltu paketti, niin jotain varmasti jää, eivätkä tässä esitetyt asiat ole millään tavalla tärkeysjärjestyksessä. Ensimmäisenä on syytä vastata siihen kysymykseen, että mistä me puhumme, kun me puhumme talvisodan ihmeestä. Ensinnäkin huomioarvoisa on se, että sodan aikana mistään talvisodan ihmeestä ei puhuttu, vaan käsite ilmaantuu julkiseen keskusteluun sodan jälkeen siinä vaiheessa, kun voidaan huokaista hengähdyksestä. Suomi selvisi, itsenäisyytemme saatiin sittenkin turvattua. Tämä talvisodan ihme oli sen takia, että voimasuhteet sodan alkaessa marraskuussa 1939 olivat niin valtavasti Neuvostoliiton puolella. Sodan aikana Neuvostoliitto käytti Suomea vastaan noin 1 miljoonaa sotilasta. Tästä noin puolet tosin ei ollut taistelutoiminnassa alkuvaiheessa mukana. Ja tämä oli 3-kertainen ylivoima suhteessa Suomeen suurin piirtein. Panssarivaunussa puhutaan lähes 100-kertaisesta ylivoimasta, lentokoneessa noin 30-kertaisesta ja tykistöstäkin pitkästi yli 10-kertaista ylivoimasta. Tämä materiaalinen ylivoima oli aivan valtava ja esimerkiksi kun sota alkoi, niin Suomella oli käytössään 280 000 laukausta tykistölle. Pahimpana päivänä Puna-armeijan tykistö ampui 1 vuorokauden aikana 230 000 granaattia. Tämä oli aivan valtava materiaalinen ylivoima, joka Moskovalla oli suhteessa Suomeen. Ja huomioarvoissa on se, että kun marraskuussa 1939 sota alkoi, niin tuollahan toinen maailmansota oli sellaisessa seesteisessä vaiheessa ja hiljaisempi hetki, jolloin koko maailman huomio myös kiinnittyi Suomeen. Eli tämä niin sanottu ihme tapahtui tilanteessa, jossa maailman huomio kiinnittyy Suomen ja Neuvostoliiton väliseen taisteluun, jossa voimasuhteet aivan valtavasti suosivat Neuvostoliittoa. Kuitenkin, mikä sitten tämä talvisodan ihme mahdollisti? Kuinka Suomi saattoi selvitä? Tämä voidaan oikeastaan jakaa 4 kokonaisuuteen. Oli seikkoja, jotka liittyvät Suomen varautumiseen ja toimintaan, siihen millainen Suomi oli ja kuinka Suomi toimi. Toisaalta sitten Neuvostoliiton tekemiä virheitä ja sen toimintaa. 3. yleiset olosuhteet ja 4. kansainvälinen tilanne. Jos missä tahansa näistä olisi tapahtunut asioita huomattavasti eri tavalla, olisi sodan lopputulos voinut olla aivan erilainen. Hyvin tärkeää oli se, että Suomi taisteli tunnettua vihollista vastaan. Kun Suomi oli itsenäistynyt, niin oikeastaan sitä itsenäisyyden alkumetreiltä alkaen, 20-luvulta alkaen, Suomi oli valmistautunut sotaan Neuvostoliittoa vastaan. Tiedossa oli, että hyökkäyksen painopiste tulee olemaan todennäköisesti Karjalan-kannaksen kautta. Suomalaiset tiesivät, mitä voitiin odottaa, ja tätä vihollista vastaan oltiin varauduttu, valmistauduttu ja harjoiteltu. Tämä tarkoitti sitä, että kun Suomen sotavoimilla oli yleisesti hyvä taktiikka ja hyvä koulutustaso, toisen maailmansodan mittapuulla ja varsinkin suhteessa Puna-armeijaan, niin tämä oli vielä sellaista koulutusta ja varautumista, että siinä oltiin varauduttu nimenomaan tähän yhtä vihollista vastaan taisteluun. Niinpä esimerkiksi tämä kuuluisa suomalaisten mottitaktiikka, joka onnistui erittäin tehokkaasti talvisodan aikana, niin se oli tulosta tästä, että sotilastaitoja oltiin kehitetty, harjoiteltu, mietitty sitä, että minkälainen se tuleva vihollinen oikein onkaan. Tämä antoi Suomelle niin monella tavalla niin kuin hyvät lähtökohdat puolustautua. Toisaalta sitten moneen maahan nähden Suomeen ei yllätetty housut kintuissa, vaikka sota sinänsä yllättävä olikin, niin pyörät olivat alkaneet pyöriä aikaisemmin. Ensinnäkin Karjalan-kannaksen linnoitustyöthän olivat jo käynnistyneet 20-luvulla, vaikka olivatkin pahasti vaiheessa. Mutta jo ihan ennen sitä sotaa, niin kesäkuussa 1939 alkaa Karjalan-kannaksella laajat vapaaehtoiset linnoitustyöt. Loppukesästä toimeenpannaan Suomen historian suurimmat sotaharjoitukset, joissa harjoitellaan nimenomaan idästä tulevan hyökkäyksen torjuntaa. Samalla sitten kesällä kotiutunut ikäluokka varusmiehiä kutsutaan reservistä takaisin palvelukseen. Aloitetaan toiminta, joka lokakuussa johtaa tosiasiallisesti jo lähes täyteen liikekannallepanoon.
materiaalisen varustautumisen osalta Suomen tilanne oli kaukana siitä, mitä sen olisi voinut toivoa olevan, mutta että se ei tullut tällaisena yllätyshyökkäyksenä, tai sanotaanko, että ehkä jos se yllätti, niin oltiin kuitenkin varauduttu siihen pahimpaan. Toisaalta sitten kun sota alkaa, niin se yhdisti Suomen. Tämä oli yksi niistä seikoista, mikä Neuvostoliitto oli varautunut, että kun sinne hyökätään Suomeen, niin hehän esitti sen tällaisena interventiona, jossa tullaan suomalaista työväestöä suojelemaan, mutta eihän täällä mitkään sisällissodan haavat revenneet ja Suomen kansakunta jakautunut, vaan jotain aivan päinvastaista tapahtui. Suomi yhdistyi tämän sodan uhan alla, Suomi yhdistyi sodan aikana, siellä oli kokoomuslaiset ja kommunistit samoissa juoksuhaudoissa, ei siellä niin näkynyt enää nämä luokkajaot ja niin edelleen. Suomi yhdistyi ja kun sitten ne ensimmäiset torjuntavoitot saatiin, niin se rohkaisi siihen, että tästä voidaankin selvitä. Eli sotahan alkoi myös suomalaisesta näkökulmasta hyvin vaikeasta tilanteesta ja epätoivoisesta tilanteesta, jossa ei oikein tiedetty, että mitä tässä tapahtuu ja voi tapahtua, mutta ne ensimmäiset torjuntavoitot olivat hyvin tärkeitä ja kun se yhdistyy siihen, että kansakunnan haavat monella tavalla nopeasti paranivat siinä sodan uhan alla ja sodan alkuvaiheessa, niin vaikutus oli sitten lopputuloksen näkökulmasta suuri. Neuvostoliiton mekanisoidut joukot olivat hyvin riippuvaisia tieverkostosta, joka Suomessa oli harva, mutta surkea, ja samalla sitten neuvostojoukkojen talvisodankäyntikoulutus oli melko lailla olematonta ja hiihtotaitoisten määrä hyvin vähäinen. Kun tämä yhdistyy sitten siihen, että suomalaiset olivat tottuneet liikkumaan suksilla ja koulutettu siihen ja hyvät välineet, niin suomalaisilla oli ylivoimainen liikkuvuus, ja tämä mahdollisti sitten sen, että vaikka paperilla olikin valtava ylivoima Neuvostoliitolla, niin tämä mottitaktiikka, parempi koordinointikyky, johon myös kytkeytyi siihen, että suomalainen radiotiedustelu kykeni kuuntelemaan Neuvostoliiton viestiliikennettä todella hyvin, niin suomalaiset tiesivät usein, missä neuvostoliittolaiset olivat, minne ne aikoivat ja mitä ne aikoivat. Niin nämä mahdollisesti, kun liikkuvuus yhdistyy ylivoimaisen tilannekuvaan ja kykyyn ennakoida vastustajan toimia, niin tämä mahdollisti sen, että vaikka neuvostoliittolaisilla olikin suuri ylivoima, niin käytännössä taistelukentällä se ei sitten usein niin hyvin realisoitunut, varsinkin Kannaksen pohjoispuolella, jossa sodankäynti oli liikkuvampaa, niin missä suomalaiset pystyivät näitä hyödyntämään ja usein taistelemaankin sitten huomattavasti tasavertaisemmista asemista käsiin. Toisaalta Suomella oli myöskin verrattain hyvä sodanjohto, ja tässäkin taas se ero korostui nimenomaan tähän Neuvostoliittoon nähden. Mannerheim voisi sanoa, että hänhän ei ollut mikään suuri sotapäällikkö ja mahtava strateginen nero, vaan Mannerheimin ehkä se suurin taito sodanjohtajana oli se, että hän pystyi hankkimaan ympärilleen päteviä upseereita sitten hoitamaan sen käytännön homman. Hän oli ennemminkin tämmöinen karismaattinen joukkojen innostaja ja kansakunnan innostaja enemmän kuin sitten varsinaisesti tällainen sotapäällikkö, joka olisi sitten taistelukenttää koskevia päätöksiä osannut tehdä erityisen hyvin. Toisaalta sitten Suomi kykeni käyttämään nämä niukat resurssit erittäin tehokkaasti. Suomen ilmavoimat ja ilmatorjunta numeroina pieni määrä, mutta lopputulos hyvin tehokasta. Nenosen ampumamenetelmä tykistössä, joka mahdollisti tykistön tulee ennennäkemättömän keskittämisen. Saatiin pienestä putkimäärästä ja ammusmäärästä paljon enemmän tehoja irti. Pystyttiin käyttämään siis ylipäätään nämä resurssit tehokkaasti. Toisaalta sitten nämä kaikki toiminta sitten mahdollisti sen, että vihollinen tosiasiallisesti pakotettiin tai ohjattiin toimimaan tavoilla, jotka sitten heikensivät sen vahvuuksien hyödyntämistä ja antoivat suomalaisille paremmat mahdollisuudet puolustautua. Neuvostoliitto puolestaan teki koko joukon virheitä, jotka olivat sodan päämäärien näkökulmasta kohtalokkaita. Ensinnäkin se lähti nopeaan sotaan ja tämä näkyy toisaalta joukkojen varustuksessa, talvivarustuksen puutteessa, minkä verran oli varattu ampumatarvikkeita, polttoainetta, ruokaa ja niin edelleen. Nopeaan voittoon lähdettiin. Voisi sanoa, että tietyiltä osin Neuvostoliitto ikään kuin uskoi oman propagandansa. Ja tämä myös näkyy siinä, että kun oltiin lähdetty nopeaan sotaan, joka piti pääosin olla viikoissa ohi, kuten oli ollut tämä Saksan ja Neuvostoliiton hyökkäys Puolaankin, niin logistiikkaa ei ollut laitettu sen mukaiseen tilanteeseen. Eli materiaalisen ylivoiman hyödyntäminen sitten hyytyi toviksi sodan aikana myös sen takia, että kun sitten se sota pitkittyy,
pitkittyi, niin neuvostojoukolla alkoi olla pulaa tarvikkeista. Mutta 40 vuoden puolella sitten, kun alkoi tämä Neuvostoliiton massiiviset hyökkäykset ja Suomeen ryhdyttiin pakottamaan rauhaa, niin silloinhan se logistinen ketju taas sitten jo toimikin ja tykistä ampui aivan käsittämättömiä määriä. Mutta nopea sota lähteminen näkyy koulutuksessa, varustuksessa ja muussa, ja sitten siinä tuli tällaista ylimääräistä kitkaa, kun havahduttiin, että hetkinen, tässähän pitää ruveta pitkään sotaa käymään. Mekanisoidut joukot olivat moderneja. Neuvostoliitollahan ei ollut pelkästään vain määrällinen ylivoima, vaan huomattava osa kalustosta oli myöskin suomalaisen kaluston nähen modernia. Niin nämä joukot olivat riippuvaisia tosiaan niistä teistä, mikä rajoitti sitten mahdollisuuksia hyökätä, mikä sitten vähensi Neuvostoliiton kykyä käyttää sitten hyväkseen tätä määrällistä ylivoimaa. Stalinin vainot 30-luvulla puolesta olivat, niin niissä oli surmattu ja vangittu valtava määrä puna-armeijan pätevintä upseeristoa ja tällaiset monimutkaiset yhteisaselaji-operaatiot, mitä tällainen sota vaati, niin sellaisten toteuttaminen olisi vaatinut päteviä upseereita, mutta suurin osa korkeimmista komentajista oli teloitettu tai vankileireillä. Itse asiassa kun mennään sieltä pataljoonatasosta ylöspäin, niin siellä kato oli tukeva enemmistö ja pataljonan komentajistakin suuri osa ja siitä alaspäin merkittäviä määriä. Tämä tarkoitti sitä, että siellä ei ollut päteviä johtajia, joka sitten seurauksena oli se, että yksiköt eivät toimineet yhdessä, aselajit eivät toimineet kunnolla yhdessä, taistelutaktiikat olivat primitiivisiä, tehottomia, johtivat suurin tappioihin ja yleinen operatiivinen taitotaso oli suorastaan surkea. Talvisota olikin puna-armeijalle tärkeä koulu, koska jatkosodassahan sitten kohdattiin aivan toisenlainen Moskova-armeija. Ja kun nämä olivat ne lähtökohdat, niin niitä vahvuuksia ei pystytty hyödyntämään. Tappiot olivat massiivisia ja niitä pahensi se, että jos ei ensimmäisellä kerralla onnistuttu, kokeillaan uudelleen, uhrauksia voidaan tehdä ja tämä sitten tarkoitti sitä, että suomalaiset pystyivät taas hyödyntämään niitä resursseja tehokkaasti, kun Neuvostoliitto taisteli tavalla, joka johti sille aivan järkyttäviin tappioihin. Jos talvisodan talvea tarkastelee 30-40-lukujen talvien mittapuulla, niin ei se ollut mikään erityisen järkyttävän kylmä tai muuta, vaikka nähtiinkin korkeita pakkaslukemia ja nopeita lämpötilan vaihteluita. Mutta tämä talvi oli verrattain ankara ja kun se yhdistyi tosiaan tällaiseen talvisodan käyntiin huonosti sopiviin mekanisoituihin joukkoihin, jotka oli varustettu lyhyettä sotaa varten, hiihtotaidottomuuteen ja puutteelliseen talvivarustukseen, niin eihän siinä kovin kummoista talvea tarvita, kun vaikeudet ovat jo suuria. Tämä heikensi entisestään Neuvostoliiton toimintakykyä ja taisteluvoimaa ja toisaalta aiheutti myöskin ihan suoranaisia merkittäviä tappioita. Tämähän oli myöskin, nämä olosuhteet olivat samat suomalaisille, mutta parempi varustus ja koulutus, toimintakyky ja tottumus turvasivat sitten sen, että vastaavia haittoja ei ollut. Toisaalta tämä talvisodan talvi oli verrattain pilvinen. Ja se tarkoitti sitä, että tätä massiivista ilmaylivoimaa ei puna-armeija pystynyt hyödyntämään. Ja kun keväällä sitten piti Moskovassa tehdä päätöksiä, että vieläkö yritetään kevään lähestyessä hyökätä vai neuvotellaanko ja saadaan sitä kautta sotaa päätökseen, niin lähestyvä kelirikkoaika tarkoitti sitä, että mekanisoitujen joukkojen taistelukyky ja mahdollisuudet tulisivat sitten entisestään heikkenemään, jolloin Moskovan näkökulmasta, kun helmi-maaliskuussa oltiin, niin tilanne oli sellainen, että joko tarvitaan erittäin nopea voitto tai sitten täytyy varautua pitkään sotaan, että voi mennä sinne toukokuulle ennen kuin taas olosuhteet mahdollistavat sodankäynnin kunnolla. Ja tietysti tämä kansainvälinen tilanne sitten asetti ne reunaehdot, missä Neuvostoliitto toimi. Sehän oli Saksan kanssa jakanut itäisen Euroopan alueet ja Stalin oli saanut sitten Saksalta vapaat kädet Suomen suhteen. Molotov-Ribbentrop-sopimuksen täytäntöönpanostahan tässä oli kyse. Suomea ennen Puola oli joutunut Saksan ja Neuvostoliiton vallottamaksi, Baltian maat pakotettu hyväksymään sotavoimaa sinne. Nyt oli sitten aika pistää sopimustäytäntöön Suomen osalta, mutta tämä pitkittyvä sota, siitä tuli tämmöinen PR-katastrofi. Ja alkoi näyttämään paremmalle ja paremmalle se, että jonkinlainen kompromissi saataisiin, joka voitaisiin esittää sitten voittona. Ja Suomihan pakotettiin hyväksymään nämä Neuvostoliiton aluevaatimukset. Toisaalta sitten Britannia ja Ranska olivat luvanneet sotajoukkoja. Ranska oli jo ihan suoraan ilmoittanutkin, että 50 000 sotilasta pitäisi lähettää. Tämä oli sota, jota Neuvostoliitto ei halunnut. Neuvostoliitto toivoi ja näki kehityskulun sellaisen, että Saksa ja länsivallat kyllä ottaisivat yhteen lähitulevaisuudessa lännessä, mutta Neuvostoliitto
Neuvostoliitto ei halunnut olla se valtio, joka joutuisi Saksan ja Britannian kanssa sotaan. Suomihan toisaalta sitten suhtautui myöskin näihin lupailuihin varauksella, mutta Neuvostoliiton näkökulmasta riskilaskelmat olivat sitten sellaiset, että sota länsivaltoja vastaan on liian suuri riski, jonkinmoinen voittokompromissi nyt kelpaa ja Suomi tarvittaessa voidaan sitä hoidella myöhemminkin. Neuvostoliitto tosiaan toivoo, että se seuraava suurempi sota olisi sitten siellä lännessä. Toisaalta sitten tilanne oli myöskin se, että tässä hankalassa kansainvälisessä tilanteessa, missä maailman huomio oli kiinnittynyt pohjoiseen, niin tämä tieto- ja ymmärrystilanteessa oli aika asymmetrinen. Neuvostoliitto ei tiennyt sitä, että kuinka lähellä romahdusta Suomen asevoimat oli. Neuvostoliitto ei tiennyt sitä, että ampumatarvikkeet olivat loppumassa, vaan Neuvostoliitto joutui tässä hankalassa kansainvälisessä tilanteessa tekemään päätöksensä ja tiedostaen sen, että kelirikko kun iskee päälle, niin sitten ei enää niitä nopeita voittojakaan ole saatavilla. Toisaalta sitten myöskin tätä tilannetta muutti se, että kymmeniä tuhansia kansainvälisiä vapaaehtoisia oli ilmoittautunut Suomea puolustamaan. Näistähän reilu 10 000 kerkesi Suomeen saakka, mutta maailman sympatiat oli Suomen puolella. Ja toisin sanoen, Moskovan näkökulmasta sitten oli aika kotiuttaa voitot. Suomi saatiin pakotettua näihin rajantarkistuksiin, Viipurin luovutukseen, Karjalan kannaksen luovutukseen ja niin edelleen. Pystyttiin saamaan sellainen lopputulos, joka näytti sille, että Suomi suostui Neuvostoliiton vaatimuksiin, mutta se lopputulos ei ollut se, mitä oli Stalin lähtenyt hakemaan, eli Suomen valloitus, ja tästä sitten syntyi hiukan myöhemmin ajatus tästä talvisodan ihmeestä, kuinka sitten Neuvostoliitto ei kyennytkään valloittamaan Suomea, mutta voittona se sen tietysti esitti, kuten tässä nyt näkyvä sarjakuva, yhdysvaltalaisesta sarjakuvasta kuvaa, missä Neuvostoliitto voi sitten ylpeillä näillä aluevalloituksillaan. Kiitoksia mielenkiinnosta. Lopussa sitten taas tuttuun tapaan 4 videota, jotka liittyvät toiseen maailmansotaan, mutta aivan eri aiheisiin. Laittakahan kanava seurantaa, ja jos aiheita, joista videoita voisin tehdä, on ajatuksena, niin kommentteihin sitten kysymyksiä, että mitä olisi mukava kuulla kanavalla käsiteltävän.